Tällaiseksi äityi meno vuosi sitten Tampereen keskustassa, kun kaupunkiin kokoontuneet nuoret anarkistit ottivat yhteen mellakavarusteisen poliisin kanssa. Mustavihreiden päivien nimeä kantanut tapahtuma poiki kymmeniä pidätyksiä, lukuisia tutkintapyyntöjä ja kantelun poliisin toimista. Ekoanarkismia vai aktivismia? Tänä vuonna mustavihreiden päivien järjestäjät halusivat pitää kansalaisaktivismin aisoissa, sillä tapahtuman syvin olemus hukkui viimeksi joukkotappeluihin ja kapinaepäilyihin. Viime viikonvaihteessa Tampereen poliisi saikin lähinnä seurata sivusta, kun myös Pakkanen hoiti osan virkavallan tehtävistä. Kuinka paljon Tampereen poliisi on vahvistanut miehistöään normaali viikonvaihteeseen verrattuna? No meillähän on varsin vahvat nämä miehitykset viikonloppuisin yleensäkin, että olkoot jotain 15 miestä saattaa olla enemmän, kun näitä erilaisia kulkueita tässä on olemassa, niin niitä varten sen verran. Mitä poliisi oppi viime vuoden tapahtumista? No jaa, kyllähän sen oli oppimista puolin ja toisin niin poliisilla kuin myöskin näillä tilaisuuksien järjestäjillä. Tämähän on, tämä neuvottelut ennakkoin, nehän on erittäin hyviä ollut tässä meillä ja tämmöinen, jos nyt sanotaan, tämä neuvottelu tässä tilanteessa on ollut parasta. Pakkasta on runsaat 20 astetta ja viikonloppukin tulee olemaan kylmä. Kuinka porukka on pukeutunut? Turkiksi ei varmaan löydy ainakaan. Monet sukat ja monta teepaitaa. Kerros pukeutuminen, se ilma pitää lämpöä. Aivan, että siinä voi vähän käyttää mielikuvitusta vaatteissa ja tietysti sitä voi tehdä omia ratkaisujaan, että mitä sitä päälle saa laittaa. Minkälaisista materiaaleista oikeaoppiset vaatteet on sitten tehty? No sanotaan, että ne voi olla keräysvaatteita tai sitten vaatteita, missä ei käytä eläinkunnan tuotteita. Näillä asenteilla ja valmisteluilla käynnistyi Tampereen mustavihreä viikonvaihde perjantai-iltana. Poliisi oli päättänyt olla provosoitumatta, mutta myös ekoaktivistit olivat päättäneet hoitaa protestinsa tällä erää kiltin kurinalaisesti. Anarkian seurauksena on ollut oikeudenkäyntejä ja joidenkin arvioiden mukaan laittomuudet olisivat jopa jakaneet aktivistit vastakkaisiin leireihin. Mustavihreiden päivien useat mielenosoitukset säilyttivät kuitenkin vetovoimansa. Väkkiä vastaan ympäristön puolesta! Väkkiä vastaan ympäristön puolesta! Väkkiä vastaan ympäristön puolesta! Väkkiä vastaan ympäristön puolesta! No minkälainen se maailma olisi, joka olisi sun omien ihanteiden mukainen? Tasa-arvona. Lyhyesti ja ytimekkäästi. No, miten se ilmenisi arkipäiväisessä elämässä? Kaikilla olisi varmaan se samanlainen elintaso ja suurin piirtein, siis olisi. Ja yhtäläinen mahdollisuus vaikuttaa yhteisiin asioihin. No, kuinka itse suhtaudut tuleviin eduskuntavaaleihin? Aiotko äänestää? Luultavasti en. Miksi et? Mulla on mennyt usko tähän meidän järjestelmään vähän sen, että ei niinku vaan kiinnosta enää seurata. Se vaatisi kuitenkin, että jos mä äänestäisin, niin mun pitäisi tietää tasan tarkkaan, mitä mä äänestän. Äsken osoitettiin mieltä turkiksia vastaan. Eikö teillä tässä pakkasessa tullut yhtään sellaista mieleen, että ehkä näillä leveysasteilla se turkis kuitenkin voisi olla se oikea asuste? Ei koska siis niinku ihan muilla vaatteilla tarkenee ihan yhtä hyvin. Siis kyllä sä tarkenet. Toppatakki on mun mielestä huomattavasti parempi. Ei siinä mitään turkissa tarvita. Tai sit jos ämmät haluu turkikset, niin meni sitten mettästään ne mettästä eikä ostais kalliilla hinnalla silleen, että niitä on pidetty siellä häkissä. Ja... Nyt sano oikein kameralle, että vegaaniruokakin voi olla maukasta. Ihan on maukasta näin ikään. Kyllähän minä aina sen tiennyt olen. Ei ole ollenkaan epäselvää. Tehokkaasti jalkautunut keskustan järjestyspoliisin päällikkö pisti henkilökohtaisen charminsa likoon ja se tuntui tehoavan. Ei edes kokoomuksen samanaikainen vaalistartti houkutellut turkisten vastustajia poikkeamaan mielenosoituksen sovitulta reitiltä. Porvarien palttoot saivat olla täysin rauhassa ennen niin vallankumouksellisen yliopiston narikassa. Mun mielestä on ollut mielenkiintoista se, että kuinka paljon erilaisia uusia ryhmiä on syntynyt. Kyllä se selvästi jostain kertoo. Se on ihan selvää, että on tämmöistä uudenlaisia
uudenlaisia ryhmiä ja toimintatapoja syntymässä, että kyllä niin kuin joku tällä hetkellä niin kuin kytee. Mitä ne oli nimeltään? Punavihreät, eikö mitä? Sininen. Mitä mieltä opetusministeri on siitä, että mielenosoitukset ja anarkismi saa nuoret paremmin liikkeelle kuin puoluepolitiikka näin vaalien alla? No ehkä se kuvaa jotenkin tätä meidän aikamme turvattomuutta, että helposti etsitään niin kuin vastausta sillä tavalla, että otetaan asioita omiin käsiin ja otetaan ehkä sillä tavallakin, mikä on tätä meidän normaali lainsäädäntöä ja järjestystä vastaan. Ja se on tietysti valitettavaa, että jos mennään niin pitkälle, että todellakin ainoastaan niin kuin lakia rikkomalla koetaan, että voidaan löytää turvaa omaan elämään. Moni on tuolla kadulla katsellut näitä Tampereella musta-vihreän päiviä viettäviä anarkistinuoria, että noistako nyt sitten on niitä meidän eläkkeidemme maksajiksi? Nuorissa on mielestäni monenlaisia nuoria ja itse olen sitä mieltä, että nuoret ovat hyvää porukkaa. Se, että osa nuorista on anarkistisista ajatuksista innostuneita tässä vaiheessa, niin mikä siinä, eiköhän nekin tule järkiinsä. Mutta anarkistiset ajatukset eivät välttämättä kuole iän mukana. Tämä mies radikalisoitui jo 60-luvun lopulla ja jakoi nyt 90-luvun aktivistipolvelle ohjeitaan. Kansalaisaktivistien onkin syytä olla valppaana juuri nyt, sillä mielenosoitusvapauden reunaehdot muuttuvat, kun poliisi saa lisää harkintavaltaa. Vaaleihin valmistautuvat kansanedustajat saavat vielä käsiteltäväkseen esityksen uudesta kokoontumislaista. Mikä sinun mielipiteesi on tästä lakiesityksestä? Kokoontumislainsäädännön uudistaminen on tarpeellista ja se on suurin piirtein oikeanlainen, mutta siinä on myöskin aika vakavia puutteita ja osa niistä on puutteita jopa verrattuna vuonna 1975 oikeusministeriössä tehtyyn ehdotukseen, jossa esimerkiksi mielenosoituksen yleiset periaatteet olivat täsmällisemmin säädetty. Nyt uuden lain mukaan yleisissä periaatteissa voidaan mielenosoitus tulee siis järjestää siten, että ei loukata sivullisten oikeuksia. Eli sanottiin, että ei loukata rangaistavaksi säädetyllä teolla. Ja näinpä tästä tämä kuva, että kirjoittamistapaa. Siellä on liikenteen sujuvuus, muiden oikeudet ja monet muut tällaiset asiat, sellaisia arvoja, jotka oikeuttavat puuttumista mielenosoituksiin tavalla, joka voi olla nykyisessä tilanteessa, jossa on sekä aktivistien että mahdollisesti myöhemmin AY-liikkeen kannalta tärkeää, että voidaan osoittaa mieltä myös vaikeissa tilanteissa, niin tästä voi tulla hankaluutta. Siten mielenosoittajien oikeuksia rajoitetaan.